Findiä mun mielestä jakautuu hirveän vahvasti semmoisiin pieniin yksiköihin, mitkä tekee sitä omaa juttuansa. Kun tykkää tehdä jotain juttua, minä tykkään tehdä avaruusaluksia räjähteleen. Vanhaa kun on mettäsplätteriä tai toimintafilmiä, mutta mua ei taas kiinnosta, kun tehdään draamaa. Lyhäreis on se hienoa, että sitä ei koskaan voi tietää, että mitä sieltä on tulossa. Niin, siis niin kuin mitä Trash Video on aina tehnyt, niin se on tehnyt aina kaiken niin kuin ihan kieliposkeen.